Moikka! Ää, Kesä taas meni ja vierähti tosi nopeasti, niin kuin se aina meinaa tehdä. Syy oikeastaan, minkä takia lähdin tätä MG-videoa taas tekemään, niin on se, että autohan täytti nyt sitten 3 vuotta, ja se tarkoitti sitä, että se täytyy käyttää myöskin huollossa, jotta takuut säilyy voimassa. Kyseessä oli tällä kertaa se niin sanottu pieni huolto, josta Hedin rahastaa 154 €. Pitkälti näyttää olevan ihan tarkastuksia, mutta aika kattavasti ne kyllä ainakin listan mukaan tarkastaa asioita. Valitettavasti tällä kertaa autossa alkoi ilmeneen ihan oikeita mekaanisia ongelmia. Mä itse raportoin ennen huoltoa, että pissapojan kanssa on ongelmaa. Eli mä huomasin tuossa yhden kerran, että pissapojasta ei tullut vettä. Ja avasin konehuoneen ja katsoin, että siellä oli letku irronnut paikoiltaan. Työsin sen paikoilleen. Se pelasi vähän aikaa, kunnes sitten jälleen irtos ja raportoin tästä sitten Hedinille. No, he lupasivat sen tietysti takuuseen korjata, mutta se ei ollutkaan niin simppeli kuin mä kuvittelin. Että siinä on siinä itse letkussa nyt joku häikkä, että he vissiin Kiinasta asti joutuu tilaamaan sen osan, koska on hieman harvinainen vika. Saa nähdä, koska se sieltä tulee. Että sitten tietysti vaihdetaan takuuseen. Mutta itse tarkastuksessa oli pari kohtaa myöskin nyt huomattu. Elikkä molemmat nuo takapään puslat, tuonnan puslat, niin niissä oli havaittu, että se kumiosa alkaa jotenkin, mä en oikein muista mitä termiä hän käytti, mutta se jotenkin jännästi alkaa irvistää sieltä osittain ja sanoo, että se saattaa aiheuttaa jo ihan katsastuksessa ongelmaa. Mutta onneksi autossa on tosiaan se 7 vuoden takuu, niin nehän nyt vaihdetaan takuuseen sitten. Että sovittiin, että ne menee vaihtoon nyt samalla kertaa, kun se pissapojan letku tulee, niin vaihdetaan ne kaikki osat laakista sinne. No, autollahan nyt ei tullut ajettua kuin noin 15 000 tässä viime vuoden aikana. Ja he olivat myöskin ottaneet taas sen SOH eli State of Health lukeman. Ja mä veikkaan, että se on kyllä hyvin pitkälti se sama lukema, jonka saa tuosta auton OBD-portista ihan automaattisesti, koska se oli nyt näyttänyt 95%. Sehän on aika linjassa niiden mun omien testien kanssa, mutta se mikä mua vähän tavallaan ehkä huolestuttaakin on se, että viime vuonna se oli 97, eli että olisi 2% laskenut. Mutta toi on kyllä vähän nyt semmoinen henkimaailman juttu mun mielestä, että aika moni nyt sanoo, että se lämpötila vaikuttaa myöskin tosi paljon siihen mittauslukemaan ja aika moni muu asia. Että varmaan ainut tapa saada oikea käsitys siitä akun oikeasta kunnosta on se tyylin se Avilon testi. Käytännössä en ole kyllä huomannut rangeissa mitään eroa. No se 5% on nyt joka tapauksessa niin vähän, että pelkästään ajotyylin muutoksilla saattaa olla vaikutusta. Toivotaan kuitenkin, että se nyt olisi lähinnä siitä kiinni, että nämä LFP-akut ensimmäisenä vuosina menettää eniten kapasiteettia ja sitten sen jälkeen se pitäisi tilanne niin kuin tasaantua, stabiloitua pitkäksi aikaa. Eli ensi vuonna katsotaan taas sitten uudestaan, että mihin suuntaan on lukema kehittynyt. En siis ole vielä mitenkään huolissani siitä. No joo, no sitten jotain muuta pientä statistiikkaa, niin kesällä tuli aika vähän ajettua tällä autolla, että innostuin polkupyörällä käymään paljon töissäkin, niin tuossa ei tullut kuin 4000 kilometriä ajettua näin kesäaikaan. Ja keskikulutus sille 4000 kilsalle oli 17,3 kilowattia satasella. Ja mun mielestä se on ihan kohtuullinen luku, kun ottaa nyt huomioon, että mulla oli aika monella kesälomareissulla nyt kajakit tuolla auton katolla. Ja sitten
Mulla oli peräkärryvetoa tosi paljon, että rakentelin tuommoista puukatosta, niin siihen joutui vähän kauempaa hakemaan useammankin puukuorman ja peltikattoa ja muuta siihen, niin siihen nähden sanoisin, että mun mielestä toi kulutus on kyllä todella niin kuin kohtuullinen. Se peräkärry käytännössä kyllä lisää kulutusta, että no varsinkin nyt on ollut kylmää ja sateista tässä jo jonkin aikaa, niin kävin tuossa Helsingissä ees taas peräkärryn kanssa, niin kyllä mä totesin, että se 200 kilometriä moottoritietä niin alkaa olla ihan maks. Että jos on 14 astetta lämmintä ja vettä tulee kaatamalla ja sitten 100 painaa menemään, niin se 200 alkaa olla aika maksimirajoilla. Että semmoista 23 ja 24 kilowattia näyttää sataselle silloin kulutuksessa, kun sitä kärryä vetää. No kurkataan nyt vähän tarkemmin tarkastuslistaa, että mitä kaikkea tuolle autolle tehtiin ja mitä siitä tarkastettiin. Eli taas tuli tämmöinen paperiläjä sieltä, mitä on testattu, ja tällä kertaa tässä näkyy olevan myöskin tämmöinen akkutesti, eli 12 voltin akku on testattu ja katsottu, että se on näköjään aika hyvässä kunnossa. No, pitääkin olla, kun mä vaihdoin sillä heti uutena se kotimaiseen akkuun. Ja täällä on näköjään ihan perustarkastukset. Aika pitkälti samoja kuin siinä kalliimmassakin. Mutta sitten no siellä on auton akussa on ollut 93 pinnaa virtaa silloin, kun se on sinne viety. Ja tuossa on tosiaan se State of Health-lukema, minkä he ovat jostain arponeet. Ja jäähdytysnesteet on mittailtu ja kaikki on kiinni ja paikallaan. Eipä tässä sen kummempaa varmaan ole. Ja rengaspaineet ja kaikki noi korkeajännitejohdot ja se järjestelmä on näköjään tossa tsekattu. Ja mitäs täällä oli muuta? Laakarit tsekkailtu ja alusta ja joo, ja sitten näköjään ruostehommat taas katsottu ja ei ainakaan ole mitään merkattu, että olisi missään. Olisin kyllä aika pettynyt, jos 3-vuotias autossa alkaa ruostetta olemaan. Eli hyvin samankaltainen kuin se kalliimmankin huollollista, vähän vähemmän tietysti käyty asioita läpitte. Kiitos kun katselit videon näin pitkälle. Toivottavasti se oli jollain tapaa mielenkiintoinen, ja jos nyt tykkäsit tästäkin videosta, niin laita kanavatilaukseen ihmeessä, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja laitahan kommentti alle, jos jotain ajatuksia aiheesta heräs. Eipä tässä varmaan muuta kuin jäädään taas odottamaan, että se talvi sieltä pikkuhiljaa hiipii. Mukavaa syksyn jatkoa joka tapauksessa kuitenkin. Moikka!